Puolahan on myöskin ollut paljon niin kuin näkyvästi esillä siitä, että täältä on saastutettu aika paljon. Mitä mieltä on? Ovatko nämä kysymykset tulleet esille teidän keskusteluissanne täällä, tai miten te muuten olette seurannut asiaa? Täällä puhuttiin ehkä vähän yleisemmin Itämeren maiden yhteistyöstä, mutta tämähän nyt on yksi päällimmäisiä aiheita jatkuvasti, kun Itämeren, meillä on monta erilaista kokoontumista tai perinteisiä muotojakin sille, miten valtion päämiehiä tai pääministereitä, ainakin on ministereitä koolla. Ja mullahan on sellainen henkilökohtainen kosketus aikanaan Euroopan investointipankin ajoilta, että olin puheenjohtajana siinä pohjoisen ulottuvuuden ympäristökumppanuusryhmässä, joka sitten juuri siinä puheenjohtajuuteni aikana päätettiin aloittaa Pietarin jäteveden puhdistamon rahoitus. Ja sehän on ollut erinomaisen hieno hanke jatkunut. Ja ilmeisesti nyt Kaliningradissa päästään eteenpäin. Kyllä näissä asioissa jotain toimeksikin saadaan. Ja nyt varmasti ensi vuoden aikanakin niin presidentti Ilveksen kanssa meillä tietysti oli täälläkin puhetta näistä asioista, mutta kyllä huoli on yhteinen ja myöskin yhteistä tahtoa nyt ainakin johonkin mittaan asti löytyy tilanteen korjaamiseen. Nythän juuri Puolan voimakkaammin mukaan saaminen on tärkeää. Täällä Puolassakin vielä 10 vuotta sitten niin Nokia esiteltiin kaikissa tiedotusvälineissä tällaisena valtavana menestystarinana, suorastaan suomalaisena